Voi että mä tykkään salaatista. Mä oon nähnyt kun muutsikin vetäiltä ihan huurella kaalissa. Se salaatit on terveellisiä. Mä en syö latsia enkä raksuja. Tää on siis todella ihanaa. Muus, mä tykkään. Muutsi vähän oli eri mieltä siitä, että rupeapista niinku syömään sen rehuja tässä. Mä näin, kun se laittoi leivälle tätä. Tää on itse asiassa aika hyvän makusta. Tuokin tuosta. Nama. Mutta täytyy niinku ottaa varovasti. Se voi kuulemma vetää pakin kanssa. Se äkkiä vetää tätä lärvissä. Tää on siis todella makoisa. Mä säkin, hei. Hei kaikki katit. Ette kehtäisi enää syödä sitä latsia. Siis se on todella Ai että. Mä sanoin, että se rupeaa pakki toimimaan. Siis mulla on nyt nyöko. Ja sit täytyy katsotaan uusi vessa. Mut se ostaa mulle tämmösen. Mitäs mä täällä, että mistähänkään vedetään? Voi vittu. Oh no. Siis se piti olla se nappi. Mä oon nähnyt, kun se tekee tolleen alakerrassa. Mut miten tää niinku toimii? Hetki. Otetaan nyt tolleen. Siis mistä tää niinku. Tää siis siihen piti olla se nappi täällä, jos ei se ollut tää sen. Ehkä se olikin toi. No ei jumalista, missähän se on? Nyt ei täältä tuu mitään vettä. Siihen pitäisi tulla vettä, kun mä katsoin skulaa sen pöntön. Nyt mites tää skeinaa kellumaan pinnalle? No nyt ei Siis tää vessa ei oikeastikaan toimi. Siis kattokaa vaan. Niin mä taas yritän vetää tätä ihan epätoivoisesti. Ei tuu. Siis sehän mut se menee vessaan, niin se vetää sitä päätä tälleen näin. Tolleen vähän hädysmäpään. Niin sitä jos kula. Ei tää siis tää vessa ei oikeastikaan toimi. Okei. Sitten mulla muuten sanoo sille, että kun käy vessassa, voi ei jumalista, tää on se maksullinen WC, kun Doris on, ottakaa, mitä mä teen nyt? Voi jumala, mitä? Ei, onko sulla yhtä kolit? Voit sä vedää vähän? Siis tää on joku rakkaspaperi, lurituksen oikein. Miten tää niinku toimii? No mene se vuosi. Okei, no otatko se tästä niinku aukeaa mukaan? Siis tälleen näin. Siis tästä ei tuu yhtään mitään. Mä yritän. Joo, ja se miimi vaan katsoo tuolla takaa. Se on hirveä pisä. Täytyy olla, hei mä voin sinnekin vähän ottaa paperia tästä. Nyt mä otan sinne vähän, kun mä herrasmies. Kun äiti sanoo, että herrasmiehet aina ajattelee naisia. Ja nyt mä ajattelin sitä naista tosi kovasti. Kato vaikka. No tosta se varmaan lähtee. Tai ainakin piti lähteä. Nyt mä menen tsekkaan, että se Doris niin jaksaa venää mua vähän tässä. Nyt. Tää on siis todella hankala. Miten ne ihmiset pystyy? Ei, onks tää hielius vai vie mimmelit tälle? Tää on siis todella törkeän näköistä varmaan. No jatka. Mä oon paha mies. Mä teen kaikki niin naisen puolesta. Tsekkaan vähän. Tästä se lähtee. Mä tiedän, mä oon nähnyt tätä ennenkin. Nyt se lähtee. Se on pakko olla tää kohta. Joo, se on joku rakkaus. Jos mä mien sen Doriksen, niin se lukee rakkaus. Mitä se päättelee sitten? Se ajattelee, joo, sä oot ihan pervo. Okei, kai mä luovutan. Tähän mä vien sen. Kato, se on valmiiksi. Niin, mutta tässä on joku helvetin lattiamatos. No nyt tosta. No. Siellä lukee, että rakkaus on ihana. Yhteiset varpaat peiteen alla. No mitä siitä tulee? Sillä onkin tassut. Okei, no nyt mä pääsen jo ytimeen. Joo, tää on hieno juttu. Nyt en mä enää viiti. Pakko kanssa lähteä, että se kun se housuisi.